Ja mä puhun teille tänään totuudesta ja siitä, kuinka totuus tekee vapaaksi ja kuinka valhe sitoo. Hannu tässä juuri kertoi siitä, kuinka eduskunnassa ollaan säätämässä sellaisia lakeja, mitkä ei ole muutaman vuosikymmenen taaksepäin olisi tullut kuuloonkaan. Ystävät, maailma on muuttunut todella paljon. Ja se muuttuu koko ajan meidän silmien edessä. Raamattu puhuu siitä, että antikristilliset voimat saavat vallan. Ja, ja kun ne saavat vallan, ne muuttavat ajat ja lain. Ja sen takia on äärettömän tärkeää, että vielä on Jumalan sanaa kunnioittavia ihmisiä tässä maassa. Niin kauan kuin on, niin niin kauan täällä voi olla siunaus. Mutta jos me annamme periksi ystävät ja alamme lipeämään ja mukautumaan tämän maailman ja mukaan, niin mekin menetämme siunauksen. Ja mä uskon, että kukaan täällä olevista ei halua menettää Jumalan siunausta. Mikään ei ole niin arvokasta elämässä kuin Jumalan siunaus. Ootko samaa mieltä? On tärkeää, että me kuljemme Jumalan siunauksen ja armon alla, emme Jumalan vihan alla. Totuus tekee vapaaksi. Ja, sen tähden Jesaja 59.14 profetoi meille suoraan näistä ajoista. Muutenkin näiden kirjaprofeettojen profetiat ovat tarkoitettu viimeisille ajoille. Niiden lopullinen täyttymys on viimeisinä aikoina. Ja Jesaja profeetoi tämän 700 ennen Kristusta. Hän sanoo näin, oikeus työnnetään takaperin ja vanhurskaus seisoo kaukana, sillä totuus kompastelee torilla, suoruus ei voi sisälle tulla. Niin oli totuus kadonnut ja joka pahasta luopui, se ryöstettiin paljaaksi. Herra näki sen ja se oli hänen silmissään paha, ettei ollut oikeutta. Onko se sinun silmissäsi paha, ettei ole oikeutta? Tänä päivänä, ystävät... Mä niin kuin näen sen, ja varmaan tekin olette huomannut, monet ihmiset elävät harmaalla alueella. Harmaalla alueella elävät eivät oikein tiedä, eivät oikein pysty erottamaan, mikä on valoa ja mikä on pimeyttä. Siellä on käsitteet sekaisin. Ei oikein tiedetä tarkkaan, että mikä on Jumalan tahto ja mikä ei ole. Ja Jesaja puhuu juuri tällaisesta ajasta. Ja kun seurakunta otetaan täältä viimein pois, ja Antikristus hallitsee täällä maan päällä viimeiset seitsemän vuotta, niin silloin ei ole enää harmaata aluetta juurikaan, vaan on täydellinen pimeys. Jeesus sanoi, että tulee niin pimeää ja niin pimeää aikaa, että ei kukaan voi enää työtä tehdä. Nyt on vielä aika meidän tehdä työtä ja vielä on aika meidän julistaa totuutta. Totuus tekee ihmiset vapaiksi. Ei me voida auttaa ihmisiä, jotka kärsii synnin tähden, jos me emme kerro totuutta. Jos me mennään kertomaan ihmisille, että joo, Jeesus rakastaa ihan kaikkia ja totuus on suhteellista ja, ja armo ja rakkaus, me vaan julistetaan sitä ja, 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 ja sillä ei. Armo ja rakkaus ei vapauta ketään, jos ihminen ei tiedä totuutta. Totuus tekee vapaaksi. Ja, ja sen tähden, ystävä, tämä Jesaja 59 vielä, vielä profetoi kertoo meille, että silloin kun tulee tämmöinen aika, jolloin totuus katoaa, niin silloin Herra itse pukeutuu. Hän pukee yllensä vanhurskauden kuin rintaharniskaan ja panee pelastuksen kypärän pää, päänsä ja pukee koston vaatteet puvuksensa ja verhoutuu kiivauteen niin kuin viittaa. Tämä viittaa Herran päivää viimeiseen ajakauteen, siihen ajakauteen, jolloin tämä maailma puudistetaan ennen tuhatvuotista valtakuntaa. Semmoinen ajakausi on tulossa. Ja sen tähden, ystävät, ää, myöskin tämä kertoo siitä, että totuuden katoaminen johtaa absoluuttiseen valheen ilmestymiseen. Antikristiset voimat tulevat tänne maan päälle ja se on absoluuttinen valhe. Valheen määrä siis lisääntyy koko ajan. Ja me tullaan näkemään se, mutta ystävät uskovien keskellä viimeisinä aikoina totuuden pitäisi kirkastua koko ajan. Ja Jumala haluaa tätä. Hän haluaa, että kontrasti tulee totuuden ja valheen, pimeyden ja valon välillä oikein suureksi. Ja sen tähden Jesaja jatkaa 61. Nouse, ole kirkas, sillä sinun valkeutesi tulee ja Herran kunnia koittaa sinun ylitsesi. Sillä katso, pimeys peittää maan ja synkeys kansat, mutta sinun ylitsesi koittaa Herra ja sinun ylläsi näkyy hänen kunniansa. Ja jos näin käy uskovien kohdalla, mitä siitä seuraa? Jos näin käy, että sinun ylläsi loistaa Jumalan valo, siitä seuraa seuraavat sanat. Kansat vaeltavat sinun valoasi kohti, kuninkaat sinun koitteesi kirkkautta kohti. Valo vetää puoleensa, ystävät. Pimeys myöskin yhdistää tiettyjä ihmisiä, mutta pimeyden maailmassa on aina tietyllä tavalla kaos. Ja Jumalan maailmassa on järjestys. Ja siellä missä on totuus, siellä on myöskin järjestys. Ja tämän takia totuuden tulisi ilmestyä ja voimistua meidän elämässämme. <coughs> Jeesus sanoi näin aikoinaan. Vaikka minä menen valmistamaan teille sijaa, tulen minä takaisin ja otan teidät tyköni, että tekin olisitte siellä, missä minä olen. Eikö ole lohdullisia sanoja? Eikö ole mahtavia sanoja? Ja mihin minä menen? Tien sinne, että tiedätte. Tuomas sanoi hänelle, epäilevä Tuomas. Herra, me emme tiedä, mihin sinä menet, kuinka sitten tietäisimme tien. Jeesus sanoi hänelle, minä olen tie ja totuus ja elämä. Ei kukaan tule isäntykö muuten kuin minun kauttani. Jeesus antoi sellaisia nimiä itsestään, jotka kertoo koko hänen olemuksestaan siitä, millainen hän on koko olemuksensa puolesta. Jeesus ei sanonut, että minä minulla on tiedossa tie ja minulla on tiedossa totuus ja mä tiedän, että mistä tulee elämä. Ei, hän sanoi, että minä olen. Ego mi, minä olen, se on Jumalan nimi, minä olen tie, minä olen totuus, minä olen elämä. Eli Jeesus on koko olemukseltaan totuus. Tarvitti sitä, että kun opetuslapset viettivät hänen kanssaan aikaa, ja he näkivät, miten hän käyttäytyi, miten hän reagoi, miten hän puhui, millä tavalla hän, hän niin ilmesi tunteitaan ja eri tilanteissa, niin se kaikki oli totuutta. Oletko nähnyt, miten tämä ajakausi, jos esimerkiksi joudut tilanteeseen, missä sä punastut, miten reagoit siinä tilanteessa? Eikö ole niin, että ihminen helposti häpeää, että voi että nyt punastu ja kaikki näkee. Kaikki näkee nyt mun aidot tunteeni tässä. Kaikki näkee, mitä mä reagoin nyt aidosti. Se on hirveetä, kun pitäisi olla pokerinaama ja naamari päällä. Et kaikki näkee, että ei kerta kaikkiaan. Mikään ei teho, teho muu, että mä voin olla aina pokerinaamana. Mieti, miten reagoit näissä tilanteissa. Eikö se ole helposti, että vähän häpeää, kun punastuu? Ja, ja ei tarvitsisi olla oikeasti niin. Punastuminen esimerkiksi on aito, rehellinen tunne, joka ilmaisee sen, miten sä reagoit sen tilanteeseen aidosti sillä hetkellä. Ja, ja mä ajattelen sitä, että tämä oli se saatanan ensimmäinen juoni, miten se, mitä se puhui Eevalle, yksi Mooses kolme, kun hän houkutteli Eevaa ja Aadamia tiedonpuun luo ja sanoi siellä naiselle, onko Jumala todellakin sanonut, älkää syökö kaikista paratiisin puista. Tässä tulee juuri se, että onko Jumala todellakin totuus. Eikö Jumalassa ole vähän kuitenkin valhetta, eikö hän salaile asioita, ehkä hän vähän vääristele asioita. Saatana toi omaa identiteettiään siihen tilanteeseen. Saatana pyrkii aina esittämään Jeesuksen Jumalan siinä valossa, että Jumala on pimeys, hän itse on valo. Hän esiintyy, sieluvilna esiintyy omilleen, satanisteille ja, ja vapaamuurareille ja saatanan palvojille. Hän esiintyy valona, todellisena totuutena. Ja me tiedämme, että kuitenkin sielun on pimeys ja pimeyden lähde. Jos ajattelemme tätä, mitä Jeesus kertoo itsestään, minä olen tie, minä olen totuus, minä olen elämä, niin ensimmäinen, ensimmäiseksi meidän on löydettävä ovi tielle. Jeesus on myöskin ovi, hän on koko olemukseltaan ovi. Ja nyt kun hän on tullut sinun asumaan, sinun sydämeesi asumaan, sinun sydämeesi on tullut myöskin tie. Ja tämä on mielenkiintoista, jos alat syvällisesti pohtimaan tätä ajatusta, sinun sydämessäsi on tie. Eli siinä määrin, kun sinä olet elänyt tätä uskon elämää, kulkenut tätä tietä, siinä määrin sinä voit auttaa muita löytämään tämän tien. Me emme voi auttaa muita löytämään tätä tietä, jos me ollaan ulkoa opittu asioita, mutta emme itse eläneet sitä todeksi. Oletko samaa mieltä? Meidän täytyy itse elää todeksi, jotta me voisimme ohjata muitakin tälle tielle. Ensin on päästävä tielle, jotta löytää totuuden. Ei voi tietää totuutta, oppia tuntemaan totuutta, koska totuus on persoona. Totuus ei ole vain joku käsite jostakin kirjasta, vaan totuus on persoona. Kun sä olet uudesti syntynyt, sä olet sisäistänyt totuuden, persoonallisen totuuden. Ja Pilatus aikoinaan, kun hän oli tuomitsemassa Jeesusta, niin hän kysyi Jeesukselta, mikä on totuus? Se on muuten mielenkiintoinen tilanne. Hän seisoo totuudellisen persoonan edessä ja kysyy, mikä on totuus. Totuus on, on suhteellista. Eikö täällä ole erilaisia tietejä mullakin ympärillä ja näitä juutalaisia, vaikka kuin paljon ne kaikki väittää, minä tiedän totuuden. On vain yksi persoona, joka vie sinut perille saakka. Jeesus Kristus, hän on totuus, hän on tie. Ja nyt kun me opimme tuntemaan totuuden, sen jälkeen me opimme tuntemaan elämän. Nimittäin totuuden ilmestymisen kautta ilmestyy elämä meidän sydämmeemme. Mitä tarkemmin tunnet totuuden, sitä enemmän sinussa on elämää. Oletko pysähtynyt pohtimaan tätä? Mitä enemmän täytyt sanalla, sitä enemmän voit täytyä Jumalan hengellä. Sitä enemmän voit kokea hänen voimansa, hänen läsnäolonsa. Tämä on aika mahtavaa. Aika mahtavaa. Ja, ja sen tähden. Pohditaan näitä seuraavia ajatuksia. Ensimmäinen korintolaiskirja 6.17. Jeesus sanoi näin. Joka yhtyy Herraan, tai oikeastaan Paavali kirjoittaa näin. Joka yhtyy Herraan, on yksi henki hänen kanssaan. Kun sä oot uudesti syntynyt, niin sinä olet, sinun sisäsi on luotu uusi henki, joka on yhtynyt Jumalan hengen kanssa. Ja Jeesus sanoi, nyt sinä olet henki. Sinä olet henki. Ja sinussa asuu totuuden henki. Ja kun hän tulee totuuden henki, johdattaa hän teidät kaikkeen totuuteen. Sillä se, mitä hän puhuu, ei ole hänestä itsestään, vaan minkä hän kuulee, sen hän puhuu. Ja tulevaiset hän teille julistaa. Hän on minun kirkastava, sillä hän ottaa minun omastani ja julistaa teille. Sillä hetkellä, kun sä olet tullut uskoon, jos olet antanut elämäsi Jeesukselle, sä olet sisäistänyt persoonallisen totuuden. Mutta se totuus meissä on vasta siemen. Ja sen totuuden tulee kasvaa. Ja sinussa asuu totuuden henki. Ja kun sä kuulet totuuden hengen äänen, ja totuuden henki paljastaa sulle Jumalan sanaa, niin totuus sinun sydämessäsi kasvaa koko ajan. Eikö ole hieno asia? Eli on olemassa vielä totuuden lähde, ja sen takia sanotaan, että uskovat ovat viides evankeliumi. Meissä tulee olla totuus niin kirkkaana, että minusta ja sinusta voi sanoa, että sä olet viides evankeliumi. Että sä voit mennä kertomaan totuudesta muille. Ja sen takia vihollinen pyrkii kaikin keinoin näinä aikoina juuri nyt vääristämään meissä asuvaa totuutta. Se pyrkii koko aika ö, tylsyttämään. Tekemään Jumalan sanan miekan tylsäksi niin, että se ei enää leikkaa tarkasti. Niin, että me emme tiedä oikein, mikä on tarkasti totuus. Tai että kun me julistamme, niin me emme enää uskalla julistaa sanaa suoraan, nimetä syntiä synnikset ei vaan kukaan loukkaannut. Nimittäin kohta varmasti käy sillä tavalla, että joo, mä olin siellä kokouksessa ja se veilo sanoi, että, että nyt kun mä juon viinaa ja on humalassa, on silti uskova, että se on syntiä. Ja nyt se on kerta kaikkiaan, niin siitä on tehtävä jonkun näköinen, jonkun näköinen kantelu, se on saatava oikeuteen. Ei hyvänen aika, tuolla tavalla saa ihmisiä loukata. Ihan varmasti mennään pikkuhiljaa tätä, tätä kohti. Ja tämän tähden vihollinen yrittää vääristää totuutta koko ajan. Oletko miettinyt tätä? Koska sinä olet yhdistynyt nyt Herraan, sä olet yksi henki hänen kanssaan. Niin sen tähden, koska Jumalan henki on totuuden henki, niin sinä olet yhdistynyt totuuden hengen kanssa, sen tähden sinäkin olet totuus. Eli sinun sydämessäsi, hengessäsi on totuus. Joku voi sanoa, että ei pidä paikkaansa kerta kaikkiaan. Kyllä, kyllä mä nyt välillä ajattelen niin, niin paljon valheita ja eks niitä salaliittoteorioitakin on niin paljon ja et, kuka tässä tietää mikä on hyvä ja mikä on paha ja mikä on totta ja mikä ei. Niin, niin, mutta kun uskovalla on myöskin lihan mieli ja sen lihan mielen pitäisi kuolla ristillä. Sen tähden me ollaan ristin kantajia, jotta hengen mieli voimistuu meissä Jumalan sanan kautta on äärettömän tärkeää. Ja silloin, kun totuus kasvaa sinussa, niin sinun ajatuksesi, sanasi ja tekosi muuttuvat pikkuhiljaa totuudeksi. Miksi? Koska sinä kasvat yhteen totuuden hengen kanssa. Joku voi ajatella, että tämä ei ole mun kokemukseni, on täytyy olla siis utopiaa. Mutta ystävä, se, että jos välttämättä se ei ole utopiaa, jos ei se ei olekaan sinun kokemuksesi, vaan ystävä, kysymys on siitä, kuinka paljon Kristus saa elää sinussa, kuinka paljon minä saan elää Kristuksessa, kuinka syvälle minä olen uppoutunut, kuinka syvälle minä olen yhdistynyt hänen kanssaan niin, että hänen totuutensa saa virtailla minun kauttani vapaasti. Tästä on kysymys. Sen tähden meidän, meidän tehtävä uskovana on kasvattaa totuutta, antautua sille, kuunnella Jumalan hengen ääntä, lukea innokkaasti Jumalan sanaa, niin kuin Hannu juuri kertoi tässä. että Joka päivä pieniä annoksia, pienin askelin eteenpäin, joka päivä. Jumalan henki haluaa ruokkia sinua. Jeesuskin käski meitä rukoilemaan, pyysi meitä rukoilemaan. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme. Juuri se leipä, joka kasvattaa totuutta sinun elämässäsi enemmän ja enemmän. Niin, että sä tiedät, että hetkinen, mä en enää halua, mä en halua elää harmalla alueella, mä haluan elää valossa, kirkkaassa valossa. Niin, että mä näen selkeästi, mikä on oikein ja mikä on väärin. Jumala haluaa tällaisia ihmisiä tänä viimeisenä aikana. Sellaisia ihmisiä, jotka on kuin majakoita, jotka loistaa kirkasta valoa, jotka tuo kirkkaasti valoa. Yksi, mikä on ollut, mä oon aina, aina iloinen ja sanonut muutamia kertaa, että Päivi Räsänen on tuonut sitä totuutta aika selkeästi esiin ja sen tähden häntä vihataan niin paljon. Hän on tuonut ihan selkeät mielipiteet abortista, ihan selkeät mielipiteet homoseksuaalisuudesta, että ne on syntiä. Yksinkertaisesti vaan syntiä. Ja Raamattu sanoo sen, että se on syntiä. Ja mä oon että hän on semmoissa asemassa, että, että hänen sanoissaan on merkitystä ja, ja niissä on voimaa. Ja, ja meidän on, me on niin tärkeää, että meillä on juuri selkeät, kirkkaat, kristallin kirkkaat mielipiteet. Niin silloin se totuus, totuus kasvaa meidän elämässämme. <coughs> Jeesus sanoi niille juutalaisille, jotka uskoivat häneen. Jos te pysytte, tämä pysyminen on tosi mielenkiintoinen sana. Katsokaapa, kreikan kielellä se on meno. Ja se tarkoittaa, jos te asutte, vietätte aikaa, oleskelette minun sanassani, niin te totisesti olette minun opetuslapsiani. Ja te tulette tuntemaan totuuden, ja totuus on tekevä teidät vapaiksi. Käänny naapurin puolella ja sano, että hän puhuu sulle just nyt. Hän puhuu sulle just nyt. Totuus tekee vapaaksi, valhe sitoo. Tämä aikakausi on täynnä valhetta, ystävät, monenlaista valhetta. Uutisista puhutaan aina, kun mennään Ylen uutisiin, Maikkarien uutisiin. Kyllä ne raportoi niitä tapahtumia ihan oikein, mitä maailmassa tapahtuu. Mutta se tulee toimittajien värittyneen mielen kautta meille. Ja sen takia siellä on aina se, se poliittinen mielipide taustalla. Ja, ja ystävät, meitä manipuloidaan monella, monella tavalla koko aika. Se on mielenkiintoista, kun sä, jos sä isot telkkarin edessä paljon ja annat sen ensimmäisen television, siinä vaikuttaa niin, että sun tietoisuuden tasos laskeutuu, pikku se laskee. Ja sitten tulee mainoksia väliin. Mainoksia väliin siinä ja, ja se menee suoraan ne mainokset sun alitajun taas. Ja, ja, oli mielenkiintoinen lausunto, kun mä kuuntelin erästä, se oli, se oli mun mielestä heavy metalli pändin muusikko. Se taisi olla vielä satanic black metallia. Ja tämä kaveri sanoi tällä tavalla näin, että, Musiikki on mahtava, mahtava instrumentti. Me tehdään sillä tavalla, että me soitetaan musiikkia. Ja sitten kun ne ihmiset menee sen musiikin kautta meditatiiviseen tilaan, niin sen jälkeen niille voidaan syöttää vaikka minkälaisia ajatuksia. Ja ne ajatukset menee suoraan niiden alitajuntaan. Ja sitten se alitajunta alkaa ohjaamaan niitä 80 prosenttia päivästä. Tämmöisiä me ihmiset ollaan. Alitajunta ohjaa meitä. Sen takia Jeesus sanoi meille, että teidän tulee aina rukoilla ja valvoa tilanne. Aina rukoilla eikä väsyä. Meidän tulee rukoilla, jotta me pysymme valveilla. Valvetila tarkoittaa sitä, että sinä hallitset ajatukset, sä oot tietoinen, mitä sun korvien välissä tapahtuu. Sitä on valvetila. Mutta ihminen helposti vajoaa semmoiseen. Semmoiseen meditatiiviseen tilaan. Sä tiedät, kun sä ajat autoa pitkän aikaa, sä ajat autoa siinä. Se sanotaan, äh, mikä se nimi oli? Se oli Highway Hypnosis. <laughs> highway Hypnosis. Eli jos sä ajat autoa, niin siellä pikkuhiljaa kata, tietoisuuden taso laskeutuu ja, ja sun ei tarvitse ajatella, sä ihan muita asioita ja sit sä heräät, kun tulee pupujussi, hyppää tielle yhtäkkiä. Sä täysin hereillä saman tien. Sen takia sanoilla on merkitystä, kun muusikot laulaa niillä sanoilla on merkitystä. Se musiikki vaivuttaa sut ensin semmoiseen tilaan, että sun alitajuntas avautuu ja sit saatat ne sanat vastaan. Ja sitten ne sanat alkaa ohjaa sun elämääsi. Eikö se ole ovella juoni myöskin vihollisella? Mutta jos sä kuuntelet ylistystä, palvot Jumalaa, niin tämä on aivan eri asia. Silloin se Jumalan ylistys alkaa ohjaamaan sua ja Jumalan ylistys tekee sut vapaaksi. Äärettömän tärkeä asia oivaltaa tämä. Miten me pysymme sanassa? Sanassa pysyminen on sitä, että sä alat pohtimaan sitä sanaa, minkä sä olet kuullut. Sä alat pohtimaan, se alkaa elämään sinussa ja myöskin sä alat elämään sen mukaisesti. Sä sovellat sitä elämään. Silloin sä pysyt, pysyt Jumalan sanassa. Sillä sanalla on sulle merkitystä. Se, se, se tuottaa sinussa intoa ja palavuutta, ja sä haluat kertoa siitä muillekin, mitä Jumala on tehnyt sun elämällesi. Koska usko tulee kuulemisesta, ja niin kuin romalaiskirja 10.7 sanoo, usko tulee kuulemisesta ja kuuleminen Kristuksen sanan kautta. Jumala puhuu sulle totuutta. Jos Jeesus on totuus niin kuin hän on, niin ainoa Väylä, jonka kautta sä voit saada lisää totuutta elämääsi, on Pyhän Hengen puheen kautta silloin. Et pyhä Henki opettaa, Pyhä Henki neuvoo. Pyhä Henki voi ohjata sinua ja näyttää sulle totuutta myöskin Raamatun ulkopuolella. Hän voi näyttää sulle erilaisia asioita. Hän voi puhua sulle, niin, niin kuin te tiedätte, esimerkiksi on näitä viime aikoina, viime vuosina ollut tätä, että rokotepiikit, Voit ottaa rokotteen. Korona rokotteen, niin se tappaa. Sä mistä mä voin tietää, onko toi totta vai valhe. No siitä, että sä meet rukouksessa, sulla on yhteys Jumalan hengen kanssa, niin sä tiedät, Jumalan henki kertoo sulle, onko se turvallista vai ei. Todellisuudessa sä et voi luottaa enää, enää kaikkeen siihen informaatioon, mitä on. Yksi sanoo yhtä, toinen toista, ja sitten tulee kolmas henkilö, jolla on ihan erilainen mielipide. Mistä tiedät, mikä on totuus? Vain totuus tekee vapaaksi. Ja tämän tähden on niin äärettömän tärkeää se, että meillä on henkilökohtainen suhde Jumalan pyhään henkeen. Oletko samaa mieltä? Voitelu opettaa teitä. Ja mikä voitelu opettaa, se on myöskin totta, eikä ole valhetta. Yksi on 2.27 sanoo. Sen takia näinä aikoina, ystävät, on niin tärkeää muodostaa elävä suhde Jumalan sanan kanssa. Hiljentyä Jumalan sanan ääressä ja sanoa, puhu pyhä henki, neuvon mua, Opeta mua, näytä mulle, mikä, mikä on totta ja mikä, mikä, on valhetta. Näytä, anna mulle uusia oivalluksia, rakenna mua tämän sanan kautta ja, ja, sitä kautta sä tulet vapaaksi. Jaakob ja 2.12 kertoo, että on olemassa sellainen laki kuin vapauden laki. Ja jos sinä vaellat hengessä, sä olet täyttynyt Jumalan hengellä, sä vaellat hengessä, sinä niin vaellat silloin vapauden lain alla. Mutta jos uskova ei rukoile, ei vietä aikaa Jumalan sanan kanssa, elää niin kuin kaikki muutkin ihmiset elää, niin hän elää synnin ja kuoleman lain alla silloin. Koska lihan mieli hallitsee häntä. Oletko nähnyt joskus uskovaa, jolla on lihan mieli? Kyllä, uskovallakin voi olla lihan mieli. Mutta silti Raamattu sanoo, että meillä on hengen mieli. Meillä on Kristuksen mieli. Kun sä oot uskoon tullut, sulla on Kristuksen mieli. Eli jos sulla on Kristuksen mieli ja sä oot täynnä Jumalan henkeä, niin silloin Kristuksen mieli vaikuttaa sinussa. Ja silloin sinä olet vapauden lain alla. Silloin sä olet vapaa. Miten sinä määrittelisit ystävän vapauden? Jos joku kysyisi sulta, että millaista on olla vapaa, niin miten sä määrittelisit sen? joku saattaa ajatella, niin kuin me äsken tultiin tuolta Hämeellistä tänne näin, että mä olen silloin vapaa, jos mä ajan moottoritiellä 120, kun siellä on sadan rajoitus. Silloin mä olen vapaa. Mä olen vapaa, vapaa, vapaa elämään niin kuin, niin kuin, mä haluan. Tai niin kuin se yksi kaveri, joka, joka, joka tuli melkein meidän kylkeen tänään tuossa, kun me ajettiin moottoritiellä. Se tuli justiin, justiin, meidän edessä eteen sillä tavalla kiilas oikein, että mulla menisi verenpaine nousta. Ja, ja, sen verran tulistuin siinä, että painoin rääkkää. Ja kerran väläytin pitkiä, mutta sitten mä rauhoituin jo ja siunasin häntä. Koska hän tarvii siunausta enemmän kuin kirousta. Mutta kyllä piti kerran, kerran painaa rääkkää oikein kunnolla. Joo, kyllä se täytyy kerta kaikkiaan. Mutta tässä se juuri on. Jos saat vapauden lain alla, niin sä rauhoitut nopeasti silloin, kun joku oikein provosoi sulla. Oikein provosoi. <coughs> mutta jos saat synniä kuolemanlain alla, niin silloin käy niin, että sä voit pitkän aikaa jauhaa sitä asiaa. Etkä sä pääse millään sitä eroon. Sä voit jopa katkeroitua olla anteeksi antamaton, mutta se on synniä kuolemanlain alla. Mutta jos sä saat vapaudenlain alla, niin sä nopeasti vapautut jälleen ylistämään Jumalaa ja siunaamaan lähimmäistä. Tästä on kysymys, ystävät. Eli vapaus on sitä, että sinä olet oikeasti vapaa tottelemaan ja palvelemaan Jumalaa. Se on vapautta. Ja se vapaus, mikä sieluvihollinen tarjoaa, mikä on saatanan palvojien tunnus. Tiedätkö, mikä on saatanan palvojien tunnuslaus? Se on tee mitä haluat. Tee mitä haluat. Se on heidän tunnuslauseensa. Eli tee kaikkea sitä, mitä mieleen tulee. Jos vaan koet sydämessä, että tämä on nyt hyvä, niin sä voit tehdä ihan mitä sä haluat. Okei, Jumala, Jumala näyttää meille sanassaan rajat. Ja me palvomme Jumalaa, me ollaan vapaita. <coughs> Jeesus sanoi näin, Johannes 8.40. Nyt te tavoittelette minua tappaakseni miestä, joka on puhunut teille totuuden, hän puhuu juutalaisille, jonka hän on kuullut Jumalalta, niin ei Abraham tehnyt. Ja Jeesus jatkaa vielä, minkä tähden te ette ymmärrä minun puhettani? Sen tähden, että te ette kärsi kuulla minun sanaani. Hän puhui juutalaisille tässä, te olette isästä perkeleestä ja isänne himoja te taadatte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alustas asti ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei totuutta ole. Kun hän puu valhetta, niin hän puhuu omaansa, sillä hän on valehtelijä sen isä. Ajatelkaa, sielun vihollisessa ei ole mitään totuutta. Kaikki, mitä vihollinen puhuu, johtaa jossain määrin valheeseen. Oli mielenkiintoinen, oli sellainen lyhyt pätkä, minkä eräs henkilö lähetti mulle tänään. Siinä eräs uskova piti kättään naisen päällä, ja se nainen oli riivatussa tilassa, eli se demoni puhui hänen kauttaan. Ja nyt hän kysyi tältä naiselta, että, että, tai siltä riivaajalta, näistä rokotteista. Ja, ja tota, onko rokote vaarallinen? On, on, sanoi riivaaja. On, on, se on vaarallinen. Me tapaamme tiedät kaikki. Mä ajattelin, että toi on niinku viho viimeinen virhe, mitä toi tyyppi tekee tuossa noin. No, on vale, valehteleva henki. Ei sieltä tule mitään totuutta. Silloin vihollinen on, on valehtelija ja sen isä. Vaikka, vaikka minkälainen, joku voi sanoa, että niin, niin, mutta eikö Jeesus puhunut riivaajalle? Eikö riivaaja puhunut totuutta? No, totta kai, Jeesus oli totuus. Ja siinä valossa ja siinä voimassa, mikä Jeesukselta tuli, niin se riivaaja puhui totuuden. Mutta minä en usko, että tällä kaverilla oli semmoista voitelua ollenkaan. Mä vaan surin sitä tilannetta ja ajattelin, että, että ja tätä tapahtuu myöskin Afrikassa tosi paljon. Riivaajilta kysytään asioita. Älä ystävä ikinä sekaannut tämmöiseen. Älä koskaan sekaannut. Ne on valehtelijoita. Sieltä ei totuutta tule. Ei varmasti tule. Ne vie ihmisen aina harhaan. Saatana on myöskin tie, valhe ja kuolema. Ja se on, saatana on, on tie, joka vie valheen kautta ikuiseen kadotukseen sinne, mihin se on itsekin menossa. Ja sen takia jokainen sana, jonka Saatana puhuu, se johtaa kuolemaan. On mielenkiintoista täällä Matteuksen evankeliumissa luvussa neljä, kun sielun vihollinen puhuttelee Jeesusta. Kun Jeesus oli paastunut 40 päivää ja 40 yötä ja hänelle tulee lopulta nälkä. Silloin kiusaaja tuli hänen luokseen ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin käskeneiden kivien muuttua leiväksi. Hän tulee Jumalan pojan luo ja sanoo, että jos sä olet Jumalan poika. Joku on sanonut, että Tämän takia kysymysmerkki on käärmeen muotoinen. <coughs> Mutta hän vastasi ja sanoi, Jeesus vastasi, kirjoitettu on, ei ihminen elä ainoastaan leivästä, vaan jokaista sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Tämä on muuten mielenkiintoinen, Jumala itse, Jumala itse maan päällä, Jeesus Kristus vastaa kirjoitetulla sanalla. Hän ei ala väittelemään, hän ei ala mitään tuomaan omia ideoita, hän vastaa kirjoitetulla sanalla. Ja mä ajattelen, että tässä on viisaus meille myöskin, että väittelemään ei kannata alkaa ihmisten kanssa, vaan ennemminkin kannattaa, jos joku haluaa väitellä, niin esittää tällaiselle ihmiselle viisaita kysymyksiä. Silloin nähdään, onko se ihminen oikeasti syvällisesti paneutunut siihen asiaan, mitä hän yrittää tuoda esille. Väittelemään ei kannata lähteä. Taitamattomat väittelyt johtaa, johtaa riitaan katkeruuteen kaunaan. Silloin Perkele otti hänet kanssaan pyhään kaupunkiin ja asetti hänet pyököön harjalle ja sanoi hänelle, jos sinä olet Jumalan poika, niin heittäydy tästä alas, sillä kirjoitettu on. Nyt Perkele vetoa kirjoitukseen. Hän antaa enkeleilleen käskyn sinusta ja kantavat sinua käsillään, ettei jalka kiveen roukkasi. Tämä on muuten mielenkiintoista. Sielunvihollinen osaa sanan kokonaan ulkoa, mutta se ei osaa soveltaa sitä käytäntöön. Taikka meidän kohdallamme se soveltaa sitä niin, että me menisimme harhaan. Se voi tuoda totuuden lauseen väärässä yhteydessä niin, että se saa meidät sitä kautta vietyä harhaan, mutta Jeesusta se ei voinut hämätä. Jeesus sanoi hänelle, taas on kirjoitettu, älä kiusaa Herraa sinun Jumalaasi. Eli vihollinen ei Jeesuksen pyhäkön harjalle ja sanoi, että heittäydyt tästä alas. Toimi minun ohjauksessani. Käytä Jeesus voimaasi, muuta kivet leiväksi, toimi minun käskyni mukaan. Ala, ala tekemään ihmeitä minun ohjauksessani. Jeesus ei mennyt tähän lankaan. Hän ei myöskään, jos Jeesus olisi heittäytynyt alas, niin totta kai Jumala olisi hän, hänet siitä pelastanut siitä tilanteesta, mutta hän olisi kiusannut Jumalaa siinä tilanteessa. Miksi? Koska Jumala ei antanut Jeesukselle tämmöistä ohjetta, mene ja heittäydy alas. Eli se olisi tapahtunut saatanan ohjauksessa. Taas perkele otti hänet kanssaan sangen korkealle vuorelle ja näytti hänelle kaiken, kaikki maailman valtakunnat ja niiden loiston. Ja sanoi hänelle, tämän kaiken minä annan sinulle, jos lankeat maahan ja kumarat minua. Silloin Jeesus sanoi hänelle, mene pois saatana, sillä kirjoitettu on, Herra sinun Jumalaasi pitää sinun kumartamaan ja häntä ainoata palvelemaan. Ja me tässä nähdään, ystävät, se, että vihollinen haluaa Kaikin tavoin sitä, että mekin kumartaisimme häntä, että me kumarrettaisi tätä maailmaa, kumarrettaisi kaikkea sitä materiaa, mitä tässä maailmassa on. Ja se sitoo meidät sitä kautta. Sitä kautta se saa meidät, meidät sidottua entistä lujempiin siteisiin. Miksi? Koska koko maailma on valheen vallassa. Älkää rakastuko maailmaa, älkääkä sitä, mikä maailmassa on. Tutkitaanko hetki sanaa maailma. Kosmos. Se tarkoittaa ihmiskuntaa, tässä maailmassa vallitsevaa järjestystä, tässä maailmassa vallitsevaa hallitusta, kaunistusta ja tässä maailmassa vallitsevia huveja. Sitä tarkoittaa tämä kosmos, eli maailma. Toin sanoen, vihollinen yrittää hallita sinua järjestyksen kautta. Pysähdytäänkö tähän hetkeksi? Onko Jeesus sinulle? Kaikessa ensimmäinen. Kun aamulla heräät, otatko ensimmäisenä raamatun vai Helsingin sanomatta jotain muuta vastaavaa? Onko, onko Kristus kaikessa ensimmäinen? Tämä, tämä on juuri se asian, asian ydin. Jos Jeesus on kaikessa ensimmäinen, niin missä määrin me pidämme häntä ensimmäisenä? Ja sitten toinen asia on ihan oikein kaunistaa itsensä. Ennen vanhaa pidettiin ihan kauheana syntynä, jos vähän meikkaa ja, ja vähän laittaa hiuksia ja koruja laittaa. Kysymys on jälleen järjestyksestä. Kaunistatko itsesi ensin Jumalan hengellä, voitelulla Kristuksessa? Vai ootko vaan kiinnostunut siitä, että niin kuin brasilialaiset tai jotkut moni maat, missä se on niin kuin valtavasti tehdään kauneusleikkauksia ja ja, ja botoksia, botoksia huulee ja, ja, ja kaiken näköistä. Eli tässä tulee tämä järjestys, se merkitys, kuinka tärkeää Kristus meille on. Jos joku maailmaa rakastaa, niin isän rakkaus ei ole hänessä. Sillä kaikki, mikä maailmassa on, lihan himo, silmien pyyntö ja elämän korskeus, tai siis elämän ylpeys, taikka elämän tyhjyys. Se sana voidaan kääntää myöskin elämän tyhjyys. Se ei ole isästä, vaan maailmasta. Johan 1 Johannes 5.19 sanoo näin, me tiedämme, me olemme Jumalasta ja koko maailma on pahan vallassa. Eli koko maailma on valheen vallassa ja se tulee sitä olemaan enemmän ja enemmän. Ja koko aikaa se pyrkii mukauttamaan sinua ja se pyrkii mukauttamaan minua. Ja mitä enemmän me halutaan säilyttää totuus elämässämme, sitä enemmän tulee vihaa ihmisiltä, koska ihmiset, valtaosa ihmisistä mukautuu koko ajan maailman ja mukaan. Eli vihollinen, vihollinen mukauttaa ihmistä. Kuinka, me, kuinka ihminen voi uskoa voi joutua siihen mukautumisprosessiin? Siten, ettei hän tee yhtään mitään. Ja silloin mukautuu. Eli oikeasti, jos sä et halua mukautua, niin silloin se joudut menemään vastavirtaan. Arvokalat hyppii vastavirtaan. Särjet ja muut roskakalat menee myötävirtaan. Särillä on punaiset silmät niin kuin juopoilla. <lipa> Olipa huono vertaus. Mä tiedän sen <coughs> Eli maailma, valheen isä hallitsee maailmaa petoksen, petoksen avulla. Ensimmäinen korintolaiskirje 12 ja 2. Täällä sanotaan näin. Te tiedätte, että kun olitte pakanoita, teitä vietiin mykkien epäjumalien luo, miten vain tahdottiin. Kuka huutaa aamen tuohon? Minä ainakin huuda. Minä ainakin huuda. Ennen kuin mä tulin uskoon, niin kyllä vietiin kuin pässiä narusta. Ei ollut minkäännäköistä ei ollut minkään näköistä kykyä vastustaa syntiä, perkeleitä, niitä ilmapiiriä, joka vallitsi sinä ympärillä. Mutta nyt on, ja niin on sinullakin, jos sinä vaan ä, annat täyttää itsesi pyöllä hengellä, niin silloin sä et suostu enää ä, alistumaan viollisen alle, vaan sana sanoo, vastustakaa perkelettä. niin. Aivan, niin se teistä pakenee. Meidän tehtävämme on vastustaa nyt. Psalmi 95, Mooseksen psalmi. Mooses sanoo näin, että ihmiset ovat kuin uni. Oletko miettinyt tätä? Luonnollinen ihminen on kuin uni. Mitä se tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että hän elää koko päivän pääosin unitilassa. Niin kuin mä sanoin äsken jo, 80 prosenttia päivästä luonnollinen ihminen elää unitilassa. Unitilassa. Eli se tarkoittaa sitä, että sä teet rutiinilla asioita. Sä oot toistanut joitakin asioita niin paljon, että sun ei tarvi ajatella, mitä sä teet. Sä teet vaan rutiinilla. Niin kuin äidin sisko oli ompelija ja, ja sitten hän nukahti kesken työn ja, ja, ja sormi meni siitä jotenkin väliin ja neula meni sorvesta lävitte. Kyllä heräsäkkiä. Kyllä heräsäkkiä siinä unitilasta. Psalmista 16.11. Kaikki ihmiset ovat valehtelijoita, sanoo psalmien kirja. Kaikki ihmiset ovat valehtelijoita. Ei uskovat, ei ole. Mutta luonnollinen ihminen, joka ei tunne Jeesusta, niin raamatun mukaan hän on valehtelija. Miksi? Koska valheen isä ja valheen henget asuu hänessä. Meissä asuu totuuden henki. Sen tähden meillä on mahdollisuus pysyä totuudessa koko ajan. On se. Kuule, siellä on siellä on diojen vaihtaja valvetilassa. <tuhu> Hän seuraa tarkasti siellä. <tuhu> Mitä enemmän <sulla> on tietoa <tuhu> ilman totuutta, sitä voimakkaampi on unitila ja valhe. Oletko pysähtynyt miettimään tätä ilmestyskirjan lukua 18? Ja tämä, koskee meitä tämän ajan uskovia juuri nyt. Älä ajattele ollenkaan, että tämä ei koske meitä. Ilmestyskirjan seurakunta on temmattu pois jo kun nämä asiat tapahtuu. Ei, Tämä, nämä asiat toteutuu parhaillaan. Enkeli tulee ja sanoo ja julistaa näin. Kukistunut, kukistunut on suuri Babylon. Ja tullut riivaajien asuinpaikaksi, kaikkien saastaisten henkien tyyssiaksi ja kaikkien saastaisten ja vihattavien lintujen tyyssiaksi. <coughs> Babylon tarkoittaa maailman, maailman laajuista markkinataloutta tätä maailmaa, tämän maailman kaupan käyntiä. Sitä tarkoittaa Babylon. Hänen haureutensa vihan viini ovat kaikki kansat juoneet, ja maan kuninkaat ovat haureutta harjoittaneet hänen kanssaan, ja maan kauppiaat ovat rikastuneet hänen hekumansa runsaudesta. Ja minä kuulin toisen äänen taivaasta sanovan, lähtekää siitä ulos te minun kansani, ette te tulisi hänen synteinsä osallisiksi ja saisi tekin kärsiä hänen vitsauksistaan. Eli me nähdään, mikä, mikä tilanne tällä hetkellä on. Mä, mä uskon, että Jumala puhuu niin minulle kuin sinullekin ihan selkeätä sanomaa tässä hetkessä. Älkää antautuko tämän maailman ajan hengen alle, vaan täyttykää hengellä. Olkaa täynnä Jumalan henkeä koko ajan niin, että Jumalan henkeä koko sota-asu suojelee sinua, että sä et antaudu minkään viollisen valheen alle saa huutaa aamenta ja hallelujaa tähän väliin. Ja viimeinen ajatus on tämä. Ja viimeinen dia. Yes. Jeesus sanoi näin. Johannes 10. Totisesti, totisesti minä sanon teille, joka ei mene ovesta lammastarhaan, vaan nousee sinne muualta, se on varas ja rosvo. Mutta joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hänelle ovenvartija avaa ja lampaat kuulevat hänen ääntänsä ja hän kutsuu omat lampaansa nimeltä ja vie heidät ulos. Mikä on tämä Lammas Tarha? Joku voisi sanoa, että se on seurakunta. Koska siellähän ovenvartija avaa, eikö ovenvartija ole vanhimmista saarnaa ja kyllä voidaan ajatella myöskin näin. Mutta ennen mä ajattelisin tässä näin sillä tavalla, että lampaat, jotka ovat pienessä aitauksessa, ne syö nopeasti sen ruohon. Lammas on erittäin tehokas ruohonleikkuu kone. Mun veli osti aikoinaan pari, pari, lammasta isolla alueella ja ne hoiti kaiken ruohonleikkuun. Ja mun veli sitten ei maksanut niille kunnon palkkaa, mutta veli söi ne lampaat sitten taas jouluna. Mun mielestä se oli <coughs> huono palkka hyville työntekijöille. <coughs> Joka tapauksessa lampaat on tehokkaita, ne syö kaiken ja sitten kun niille on enää syötävänä, alkaa puskemaan toisiaan siellä. Eli ahdas aitaus ei olekaan hyvä asia, nimittäin hyvä paimen Jeesus Kristus pyrkii viemään lampaat pois ahtaasta aitauksesta avaralle paikalle. Ja sen takia mietitään hetki, minkälainen aitaus voisi olla sinun elämässäsi. Oletko sinä tällä hetkellä avaralla paikalla, oletko sinä vapaa Kristuksessa ja Jeesuksen kanssa vai oletko ahtaassa aitauksessa? Ja jos olet, niin mikä se aitaus voisi olla? Se voisi olla maailmallisuus. Se voisi olla joku oma mukavuusalue, niin että ihminen ajattelee, että hei, tässä nyt on hyvä olla, että en mä, jos mä nimittäin astun mukavuusalueelta vähän eteenpäin, niin mä siirryn silloin kipualueelle, mä siirryn kriisialueelle. Niin, niin, mutta jos sä siirryt kriisialueelle, niin silloin mukavuusalue kasvaa. Ja sä pääset koko aika avarammalle siitä. Ja tämän takia meillä voi olla monenlaisia aitauksia. Aitaus voi olla uskonnollisuus. Erilaiset uskonnolliset lait, mitkä, mitkä, uskonnolliset ihmiset asettaa toisten ihmisten ympärille. Aitaus voi olla sairaus. Ihminen voi olla niin sairauden ja kivun sitoma, että se huomio, kaikki huomio kiinnittyy siihen kipuun, eikä Kristukseen. Onko mahdollista, jos on oikein kipeä, päästä tämän kivun ylitse, katsoa sen ohitse ja nähdä Kristus siinä. Se on tosi vaikeaa. Mä muistan, kun mä olin sairaalassa leikattiin lonkaa, leikattiin, ja leikattiin lonkkaa, leikattiin operoitia ja oli tosi kipeä sen jälkeen. Niin mä yritin rukoilla siinä ja yritin täyttää Jumalan hengenä, niin kyllä joutuu taistelemaan niissä tilanteissa. Mä ymmärrän hyvin ihmisiä, jotka on kipeitä, jotka on sairaita. Ei se ole helppoa, mutta se on mahdollista. Se on mahdollista. Miksi? Koska kun sä lähestyt Jumalaa, niin aivan Jumala lähestyy sinua. Ja, ja hän antaa sen armon, hän antaa sen voiman, hän antaa sen kyvyn. Hengellinen heikkous voi olla aitaus, ihminen pelkää, voi olla lukkoja, voi olla sielussa haavoja. Nämä kaikki voi olla semmoisia aitauksia, että ne tekee sun elämästä tosi ahtaaksi. Mutta Jumala haluaa Jeesus haluaa tulla sun elämääsi, ottaa kädestä kiinni ja viedä sun ahtaasta avaralla. Pois sieltä aitauksesta, mikä se aitaus onkin. Se voi olla tietämättömyys myöskin, voi olla aitaus. Totuus tekee vapaaksi. Ja sen takia täällä Johannes 10.10 10 Jeesus sanookin näin, että varas ei tule muuta kuin varastamaan ja tappamaan ja tuhoamaan. Mutta minä olen tullut, että heillä olisi elämä ja olisi sitä yltäkylläisesti. Tämä on Jumalan tahto sinun kohdallasi, että sulla olisi sisäistä elämää yltäkylläisesti. Ja mä ajattelen vielä, millä tavalla hän vie ulos siitä aitauksesta. Joka menee ovesta sisälle, se on lammasten paimen. Hänelle ovenvartija avaa ja lampaat kuulevat hänen ääntänsä. Hän kutsuu omat lampaansa nimeltä ja vie heidät ulos. Ja laskettuaan kaikki omansa ulos, hän kulkee niiden edellä, ja lampaat seuraavat häntä, sillä ne tuntevat hänen äänensä. Tämä sana tässä, he tuntevat on eido, he näkevät, he ymmärtävät hänen äänensä. Eli tämä on uskon elämän ystävät ydin. Jumala haluaa, että sinä, sinun mielesi on niin vapaa, että sä pystyt keskittymään ja kuulemaan Jumalan äänen että hän puhuu sulle hiljaisuudessa. Ja aina kun hän puhuu sulle, hän vie sua ahtaasta avaralle. Hän haluaa viedä sinut ahtaasta tilasta väljemmille vesille, viheriäisille niityille. Saatana pyrkii viemään meitä viheliäisille niityille. Ja tämä on niin tärkeä asia näinä aikoina, niin kun todetaan nähdä tämä. Mieti hetki, oletko täysin vapaa, Kuuletko Jumalan äänen, seuraatko Jeesusta vai oletko jonkun aitauksen sisällä? Meillä voi olla myöskin aitaus se, että joku toinen ihminen asettaa meidän elämäämme rajat, aviopuoliso, ja sanoo, että tosta et mene yli. Mustasukkaisuus. Sekin voi olla aitaus. Voi olla monenlaisia aitauksia, jotka estää sen, että me emme pääse vapauteen. Mutta vapauteen Kristus vapautti sinut. Älkää antako sitoa itsenne uudelleen orjuuden ikeeseen, se on Sinun kuuluu olla vapaa. Nousta ylös tässä kohtaamaan elävää Jumalaa ja annetaan sanan vaikuttaa ja puhua meille. Tuliko jollekin puheen aikana semmoinen ajatus, että kyllä mä voisin vähän vapaampikin olla? Joo. Herra Jeesus, kiitos siitä, että meillä on sinun sanasi, joka on totuus. Meillä on sinun henkesi, joka on totuuden henki. Ja me ylistämme sinua, Herra, siitä, että tämä totuuden henki vaikuttaa meissä tällä hetkellä. Ja Isä, minä pyydän Jeesuksen nimessä ja minä pyydän myöskin teijaa, te... Tule tänne näin, tulee tänne näin, mä en tiedä onko tämä toiminnassa, avaa se joo. Teija tulee auttamaan minua tässä ja rukoilemaan minun kanssani. <köhemmin> Herra, kiitos siitä, että tässä hetkessä annat valoa meille kaikille. Lisää valoa niin, että me näemme, mikä on totuus meidän elämässämme, mikä on totuus minun ja sinun sydämesi tilasta tällä hetkellä, minkälaista elämää me elämme. Herra, kiitos siitä, että näytät meille, asummeko me, vietämmekö me aikaa jossakin sellaisessa aitauksessa, vaikka synnin aitauksessa, joka sitoo meitä, joka ahdistaa meitä, joka saa aikaan sitä, että me vaan riitelemme, tappelemme toisiemme kanssa, vai olemmeko me päässeet avaralle paikalle viheriäisille niityille, olemmeko me löytäneet, Jeesuksen, joka kuljettaa meitä, joka vie meitä tietä pitkin, joka antaa meille elämää yltäkylläisesti. Herra, kiitos siitä, että tulet tänään päästämään omiasi aitauksesta. Ja herra, kiitos, että nimeä tänään niitä aitauksia täällä. Anna, Herra, omiesi nähdä, minkälainen aitaus estää minua saamasta lisää totuutta minun elämääni. Onko joku valheen aitaus, minkä sisällä minä olen? Herra, kiitos siitä, että tulet näyttämään, näyttämään sen, että ei kukaan täällä oleva eläisi missään itsepetoksessa, koska sinun kuuluu olla vapaa. Sinun kuuluu elää totuudessa. se olet syntynyt elämään totuudessa. Sä olet syntynyt elämään vapaudessa. Sinun kuuluu olla vapaa. Halleluja. Kiitos Jeesus. Kiitos Jeesus. Halleluja. Täällä on henkilö, mä näen, että sä kuljet kyllä tietä pitkin, mutta sä katsot taaksepäin koko aika. Menneisyys vainoa sinua. Menneisyys vainoa sinua ja tämän tähden sinulla on, pieni aitaus sinun ympärilläsi ja sinä et voi olla niin vapaa kuin sinä haluaisit, koska sinun huomiosi on menneisyydessä. Itse asiassa välillä menneisyys kiduttaa sinua. Ne on niitä sanoja, mitä sinulle puhuttiin koulussa, kun sinua kiusattiin. Sinua kiusattiin koulussa ja sinä olet koulukiusaamisen uuri ja sen tähden ne haavat vainoavat sinua. Mutta Jeesus sanoo sinulle, minä haluan antaa sinulle voiman päästä vapaaksi. Minä haluan antaa sinulle voiman antaa anteeksi. Minä haluan antaa sinulle voiman kulkea sitä aitauksesta paljon, paljon avarammalle alueelle, sinne missä rakkaus vaikuttaa, sinne missä todellinen rakkaus ja anteeksi ja antamus vaikuttaa. Aiden, Herra, me ihmiset ollaan taitavia salaamaan itseltämmekin totuutta itsestämme. Ja sun sanaskin sanoo, että sä haluat totuutta sinne salatuimpaan asti. Herra, anna meidän nyt olla oikein siinä valossa, että me voidaan siinä pyhän hengen valossa nyt tutkia itseämme. Herra, onko jotakin sellaista, missä me ollaan petetty itseämme. Missä me ollaan kaunisteltu, Herra, sitä, mitä me ajatellaan, tehdään tai ollaan. Herra, niin, että me voitaisiin tunnustaa, Herra, tässä sinun edessä se, että me tarvitaan armoa ja me astutaan, Herra, vapauteen sinne totuudessa. Kiitos, Jeesus, että me saadaan todellakin pyhittäytyä siinä totuudessa myös tässä yhdessä. Herra, oikein erottautua pois sieltä valheesta, sanoutua irti, Herra, kaikesta, mikä erottaa, mikä on pimeyttä. Herra, että saadaan oikein julistaa, että tulkoon valo, Herra, meidän elämää, oikein kirkas valo niin, että kaikki pimeyden kätköt paljastuu ja me saadaan elää, Herra, vapaana sun tahdon mukaista elämää, Herra, ja todistaa myös siitä valosta, Herra, ympärillemme todistaa, Herra, siitä, minkälainen sinä olet tässä pimeässä maailmassa, joka on menossa koko aika pahempaa. Herra, kiitos, mitä sä teet. Kiitos, Herra, että sä valaiset jokaista, joka haluaa astua tähän valoon. Halleluja. Täällä on henkilö, jolla on minä en kelpaa aitaus ympärillä. Sulla on minä en kelpaa. Ja sä, sä, toistat näitä sanoja uudelleen ja uudelleen ja, ja julistat niitä itsellesi. Herra sanoo, lopeta se. Ja käännä katsesi minuun, minussa sinä kelpaat, minun kanssani sinä kelpaat. On erittäin tärkeää, koska niin kuin ihminen mielessään ajattelee, sellainen hän on. Sanon 23 ja 7. Ala puhumaan itsellesi oikein, oikeita sanoja. Sä oot antanut elämästä Jeesukselle, sä kelpaat Jeesuksen verjuhrin tähden. Sä kelpaat, ja sen tähden, että Jeesus on maksanut sinusta täyden hinnan. Sä kelpaat, mutta sä oot kuullut vihollisen ääntä, vihollinen, vihollinen puhuu sinulle, sinun isäsi äänellä, sinun äitisi äänellä hyvin usein. Ja sinä kuulet niitä ääniä ja sanoja, mitä sinulle on puhuttu lapsuudessa. Sinä et kelpaa, sinä et kelpaa, sinusta ei tule mitään. Ja oikein Jeesus haluaa sanoa sinulle, että sinä olet arvokas. Sinä olet arvokas minussa, sinä olet arvokas henkilö, minun armoni tähden. Sen tähden, mitä minä olen tehnyt sinun elämässäsi, sanoo Jeesus, sinä olet arvokas. Halleluja. Me ylistämme ja palvomme sinua. Sä olet, sä olet. mahtava Jeesus. Me ylistämme ja palvomme sinua, Herra. Kiitos siitä, mitä teet. Kiitos, että kosketat jonkun lonkkaa juuri nyt. Oikeata lonkka jolla on kuluma. Nive rikkoa siellä. Jeesuksen nimessä tee, Herra, ihme. Te, Herra, ihmeessä sinä, sinä kannoit kaikki meidän sääräytämme myöskin ristille ja me uskomme terveyteen Kristuksessa. Herra, kiitos, että parannat myös muunlaisia sairauksia, kipuja, vaivoja täällä tänä iltana. Anna meille se usko, Herra, se usko, että sinun uskosi vaikutuksessa me voimme ottaa vastaan terveyttä. Halleluja. Kiitos, Jeesus. <coughs> Mun, mulla on tota, semmoinen niin kä käsistä, jonkun henkilön käsistä niin kuin kuva. Mä en tiedä, onko nämä miehen kädet. En tiedä, onko sulla joku vaiva tai joku sellainen käsissä, mutta Herra koskettaa tai ottaa sinua kädestä. Ja hän vetää sinua niin kuin eteenpäin. Hän vetää sua eteenpäin, että sä oot jotenkin niin kuin jämähtänyt. Paikoillesi, vaikka sä oot ojentautunutkin niin Jeesusta kohde. Mutta nyt Jeesus tulee luo ja ottaa sinua käsistä kiinni ja hän vetää sinua lähemmäksi. Hän vetää sinua niin, että sä saat olla oikein siinä Jeesuksen syleilyssä, siinä oikein, oikein lähellä. Ja siitä voimasta, mitä kun Herra täyttää sinua sillä rakkaudenkin kokemuksella sä saat lähteä eteenpäin sinne, minä Herran on sua kutsunut. Älä Halleluja. jää paikoillesi. Lähde eteenpäin. Halleluja. Jos mä, mä saan puhua elämää, mulle tuli semmoinen ajatus, sanottiin, että nyt sä haluat puhua silmävaivoille, Herra. Kiitos siitä, että täällä on monia, joilla on silmissä vaivoja. Ja mä oikein rukkaan Jeesuksen nimessä ja puhun elämää. Ja, ja kiitän sinua Jeesus siitä, että sä teet ihmeitä ja vaikuta Herra sillä tavalla, että meillä on usko, että me uskon kautta avaudumme, otamme vastaan sitä parantavaa voimaa, joka sinusta virtaa. Halleluja. Kiitos Jeesus siitä, mitä teet. Halleluja. Täällä on mieshenkilö myöskin, jolla sulla on aikamoinen riita ollut veljesi kanssa. Sulla on ollut riita veljesi kanssa ja sä et ole pystynyt sopimaan sitä. Ja, ja, jotenkin, jotenkin Herra haluaa sanoa sulle, että ojenna sinä sovittavaa kättä. Ojenna sinä. Muista se, että aina nöyrempi, se joka on nöyrempi, niin se lähestyy, se tekee aloitteen. Koska autoaita ovat rauhantekijät, sillä heidät pitää Jumalan lapsiksi kutsuttamaan. Minä annan sinulle voiman ja armon tätä sopua varten veljesi kanssa. Tee rauha. Halleluja. Kiitos Jeesus. Vielä menee voitelu lantion alueelle. Onko jollakin eturauhas vaivoja Jeesuksen nimessä? Kiitos Herra, että teet, teet ihmeen tämän henkilön kohdalla. Parannat, parannat tämän turvonneen ja kasvaneen eturauhasen. Kiitos Herra, että tämän turvotuksen pois. Jeesuksen nimessä saat voimalleen parantamaan. Me ylistämme ja kiitämme sinua, halleluja. Kiitos siitä, mitä teet.